Morjesta vaan ja oikein paljon tervetuloa taas uuden FC24 RTG-jakson pariin. Tänäpänä mennään availemaan meidän Foot Champions-palkinnot. Sitä ennen käydään kuitenkin antamassa viimeiset pelit tuosta pois. Mä rakennin tuosta bronssitiimin nopeasti. Vihdoin viimein päästiin siihen tavoiterankkiin, minkä mä olen asettanut itselleni aiemmissa viikonloppuliigoissa. Eli siihen rankki vitoseen päästiin tällä kertaa. Niin kuin on ollut mun tavoitteena, muistaakseni tämä oli se tavoite, minkä mä olen itselleni asettanut. 11 voittoa, muistaisin, joo. Nyt siihen päästiin vihdoin viimein. Siihen ei olla päästy aiemmissa viikonloppuliikossa, mutta nyt päästiin. Loppu kaikki se tuuri, mitä oli ensimmäisessä kahdessa viikonloppuliikossa. Ja nyt päästiin sitten tähän näin. Eli lähdetään avalle ne ränkkivitosen palkinnot tuosta, mutta annetaan vaan nämä pari peliä tästä pois alta pistään. Hyvä niin sanotusti kiertämään, koska meikäläisillekin aiemmissa viikonloppuliikoissa on ilmaisia voittoja annettu. Tässä viikonloppuliigassa en ole saanut yhtään, mutta eipä se haittaa. Siitä vielä toinen peli. Tästä näin, kun saadaan kickoffi annettua ja pallo sinne niin maalivahdelle. Ja siitä niin annetaan kaverille. Ilmainen voitto. Onneksi olkoon Madagaskar. Voitosta. Ja siitä päästään sitten valmiita palkintoja. Foot Champions-palkintojen lisäksi siellä on avattavana myös noin Marquee Matchups-paketit. Ja sitten yksi objektive tai yksi SPC player pikki ja vissiin jotain, joku SPC pakkakin ehkä, en nyt muista edes tarkalleen, mutta siinä on nämä perinteiset Foot Champs-palkinnot. Nyt tosiaan vähän heikommat palkinnot mitä aiemmilla viikolla, mutta ei siinä mitään. Ja tosiaan avataan ensin tämmönen player pikki, Totvi pelaaja player pikki, mikä tuli SPC:nä, vaati 283 reitteet tiimiä, jotenka ei sillä ole hirveän kallis, koska ne pelaajat on todella halpoja. Niin katsotaan, jos saataisiin täältä jotain hyvää. Totve on ollut hyviä kortteja, Ronaldo kelpais, Van Dijk kelpais, mitä näitä nyt onkaan. Robert Taylorkin miksei, jos se saadaan, mutta niin se on se first owners. Mutta katsotaan, mitä tarjoaa ensimmäinen tämän päivän videon avattava playerpikki. Onko se jotain hyvää? No, Anderson Taliska, tästä nyt varmaan otetaan. Mulla ei näille kenellekään sillä suoraan käyttöä ole. Taliska nyt on ihan OK-lappu, mutta eipä sekään kyllä tiimiin tuonakaan menemään. Mutta sitten näitä playerpikkejä nyt sitten noista Foot Champions-palkinnoista. Ekalta viikonlopultahan saatiin loistavat playerpikit, viime viikonloppuna ei ollut niin hyvät pikit, niin katsotaan, että mitä nyt sitten rankki 5 meille oikein tarjoilee. Ei mitään kovin kummosta ensimmäisestä, en usko, että näillä on millään kummempaa arvoa. Otetaan trappi ihan vaan ratingin takia. Seuraava playerpikki, olisiko tämä vähän parempaa? Hei, saadaan spessukortti. Kyllä me Daniela tosta otetaan, vaikka ei se mikään huikea lappu sekään ole. Ei tää tiimiin tule menemään, mutta se on spesiaalikortti, niin kyllä me se otetaan. Trailblazers, kyllä napsuu. Otetaan vielä semmonen vaikka portugalilainen Trailblazer-kortti tästä näin viimeisestä pikistä. Olisiko mitään? Ei saada sitä, mutta saadaan 88 reitteet Bernardo Silva. Niin otetaan ehdottomasti se tosta ratingin puolesta talteen. Playerpikit itsessään on ihan jees, enemmän kuin odotin. Ja tosiaan, nyt tuli Trailblazer-tiimi kakkosessa se kortti, mitä mä odotin, että tulisi. Ja se on hiukan kalliimpi kuin mitä mä ehkä osasin odottaa. No, totta kai käy järkeä, että tällä hintaa on, mutta Ronaldon Trailblazer-kortti, joka aiemmin oli 1,7 miltsiä, nyt näyttäisi olevan 1,5 suunnilleen. Kyllä se alaspäin tässä tulee, mutta mulla puuttuu vielä tästäkin hinnasta semmoiset melkein puolet, niin ihan nyt ei vielä päästä tohon korttiin käsiksi, mutta toi olisi tarkoitus jossain vaiheessa ostaa tiimiin. Toi Soninkin kortti näyttää ihan mielettömän hyvältä, kyllä täytyy sanoa. Mutta sitten, lähdetään availle näitä paketteja, mitä tää nyt sitten onkaan. Tämä 85 plus X3 pakka on objektiveista, sen mä muistan ainakin. Onko meillä preview-pakka avattavissa? Ei ole tällä hetkellä, joka se avataan sitten joskus myöhemmin, mutta tästä lähdetään availemaan. Katsotaan, jos saataisiin hyvää tuuria. Viime jaksossahan napattiin meidän paras pakettinosto tähän asti. Jos ette sitä jaksoa nähnyt, niin kannattaa se käydä tsekkaamassa, kun päkättiin meidän ensimmäinen ikonkortti tässä FC:ssä. Näitä heikompia pakettejakin pois alta. Small Electron Player-pakettia ja Mixed Player-pakettia. Mitä tää nyt onkaan tämmöisiä vähän heikompaa settiä, mutta näistäkin saadaan klubin täytettä. Niin kyllä me nää vastaan otetaan, koska SPC:tä ei on kyllä dropailu ihan hyvin tässä, mitä tehdä, niin saadaan niihin sitten taas lisää fodderia, kun sitä tulee menetetty aina sitten, kun SPC:tä tekee. Siitä noin pelaajat Quixelillä, ei lähetä niillä sen kummemmin leikkimään. Sitten
sitten vielä tuommoisia Mixed Player-paketteja. Ihan tosiaan mitään hullua pack openingia tässä nyt ei ole. Muuten kuin tosiaan noin Foot Champions-palkinnot. Sieltä saadaan Ferran Torres kuitenkin. Tämä meille kelpaa Barcelonan pelaaja, joka taitaa klubista jo nämä löytyäkin. Tai sitten se ei ollut Ferran Torres, se oli toi naispelaaja. Siitä Prime Mixed Player-paketti. Mitä se tulee? Tsekkiläinen CM Fiorentinasta. Ei ole kyllä yhtään mieltä. Barak. Okei. No, Barak, sulla nyt ei ihan riitä tuohon meidän avauskokoonpanoon valitettavasti. Lacroix, joka ei enää tässä vaiheessa maksa mitään. En tiedä, maksako pelin alussa. Todennäköisesti kyllä, koska aika sairaan hyvä budjettitoppari. Mutta tässä vaiheessa kyllä rupeaa kaikilla olemaan aika kovaa tiimiä, että ei ole varmaan tullekaan enää niin tarvetta. Mutta nyt on sitten aika herkullisia paketteja jäljellä. Tämä on tämmöinen rare megapaketti, joka tuli jostain Objektivesta, niin avataan tämmöinen nyt tästä ensin, kun tämä on untradeable, niin saatko sieltä jotain käyttökelpoista kuitenkin? Ranska, CM, onko tämä Rabiot? 84 reitingi taitaa olla. Kyllä vaan, Adrian Rabiot, tota kyllä näkee aika paljon käytettävä ja ihan hyvänäköinen lappu, että ei sen puoleen. Itselle sillä ei kyllä taida käyttöä tulla, mutta ihan jees. Siitä ei vielä mitään sen kummempaa. Mitäs sitten seuraavaksi? Avataan sitten Otetaan sitten tämä Small Regal PR-paketti, tämä on tradable, joten täältä on joku kallis pelaaja, josta saisi vähän lisää konsia tuohon Ronaldoon, tai sitten vaikka Ronaldo suoraan tästä. Ei ole Trailblazer-kortti, Espanja, CDM, onko se Sergio? Se on Sergio Busquets. Mulle kelpaa kyllä Busquets aina, vaikka siitä mitään konsia saakkaan, mutta Busquets on aina tervetullut. Meillä se kyllä klubista jo löytyykin, mutta transfer-listalle sitten vaan odottelemaan. Mestari itse kyllä kelpaa. Sitten viimeiset 4 pakettia. Otetaan ensin tämä Untrade-paketti. Täältä Ronaldo, tai vaikka Cancelo. Mulle kelpaisi kyllä Cancelokin. Sitä voisi tiimiin kyllä istuttaa. Näyttää sen verran hyvältä se Trailblazer-lappu. Ja se normi Cancelokin on aika hyvä. Ei kuitenkaan saada Trailblazersia. Eikä on Neymarikaan, vaan se on Casemiro, jonka mä olen kyllä tainnut heittää jo SPC:hen jossain kohtaa, niin tää ei pitäisi olla Untrade-duplikaatti. Muistaisin, että Casemiro on johonkin SPC:hen mennyt, niin alle mahtuu vielä jotain. No, alla ei ole mitään kummallisempaa, mutta joo, ei ole Untrade-duplikaatti, mikä on kiva asia, mutta siitä 89 reitet pelaaja kyllä kelpaa. Sitten avataan tää 50K-pakka seuraavaksi, koska tässä on reittin käräntiitä. Tässä on, tässä 85 plus pakassa, niin avataan tää ensin tästä. 50K-pakka, ei ole Trailblazer-kortti ja Espanja. Espanjan strikeri, se on Alvaro Morata, joka ei nyt kyllä kovin kummonen ole. Siellä on myös Darwin Núñez, joka ainakin jossain vaiheessa maksoi jotain. Nyt ei kyllä maksa oikeastaan mitään, niin parempi vaan ottaa varmaan klubiin talteen. Ja edetään siitä taas eteenpäin ja nyt se toinen paketti on Ultimate-pakka, niin joo, säästetään se nyt viimeiseksi, vaikka sekin voi olla tuommoinen samanlainen kuin tuo 50K-pakko, mutta tästä nyt 85 plus X2 Rare Gold Player-paketti. Olisiko se Trailblazer-kortti? Tosta auki. Ei ole Trailblazer-lappu. Lewandowski. Ei, vaan se naispelaaja. Naispelaaja, jolla ei ole mitään arvoa. Valitettavasti. Ja alla on John Stones. Elikkä ei nyt valitettavasti kyllä kuuhun menty täällä. Tää on jopa niinku 18 tonnia varmaan näiden SPC:n takia, niin mä kyllä melkein myyn sen sitten pois. Tuokin on taas lisää rahaa kohti Ronaldoa. Stones nyt toistaiseksi klubiin, mutta sekin ehkä myytäväksi päätyy. Mutta sitten vielä viimeinen paketti tähän availuun. Mitä tarjoaa meille? Ultimate-pakka. Onko se Trailblazer-lappu? Ei ole valitettavasti. Englanti, toppari, onks tää? No, se on John Stones. Mä oon tästä jo aiemminkin parjannut, että ei tykkään näitä back-to-back-pelaajia syystä X. No, Stonesista saadaan pari coinsia, Marcos Llorenteista saadaan myös pari coinsia, mutta sitten oikeastaan mitään muuta sen kummallisempaa täällä näin olevan. Sergio Busquets jälleen kerran, niin kyllä me se vastaan otetaan, mutta muuten ei mitään kovin häppöistä settiä, niin no joo, vähän jäi köyhäksi, mutta nyt kyllä vedettiin niin huono räkkikin, että ei siinä tarvitse ihmetellä oikeastaan sen kummemmin. Ja ei kai siinä. Ei tässä jaksossa varmaan ole sitten sen enempää actionia, että
Saatiinko me objektiivissa uusi leveli? Kyllä saatiin. No avataan tämmönen nyt sitten vielä tähän herkuttelus loppuun. 8.4 plus Rare Gold Player-paketti, tommonen kun saatiin vielä. Joku vatkikin siitä vielä sitten saatiin, mutta vähän on matkaa taas seuraaviin Season Level-palkintoihin, mutta eikö niitä jossain kohtaa taas ropisen niitäkin. 10 päivää taitaa tässä seasonissa enää olla jäljellä, mutta tosta vielä 8.4 plus pakka. Ei ole Trailblazer-lappu valitettavasti. Hollanti, Cam, kuka tää on? Ei tuu. Tai joku naistavana pakko olla. Kyllä vaan, se on Roard, jolla on ihan ok shooting passin dribbling, mutta no, ei se tiimi nyt kyllä taida kuitenkaan mahtua, että kyllä toi paikka on Jari Litmasella hallussa. Mutta joo, ei kai siinä. Tosiaan nyt ei viikonloppuliiga sujunut ihan niin hyvin. En tiedä, tuleeko tiimiin muutoksia. Ei se nyt oikeastaan tiimin vika ollut. Saattaa olla, että silti tulee jotain muutoksia ehkä, mutta kyllä mä nyt seuraavaksi tuon Ronaldon spessukortin haluaisin, niin siihen tässä nyt tähdätään kyllä. Eikä siinä. Pistäkää kommentteja, miten teidän futsampios meni ja mitä tuli palkinnoista. Tuliko yhtään parempaa sitten kuin meikäläisellä kommentteja tulemaan, niin mä niitä lueskelen taas sieltä. Mutta tämä jakso oli tässä. Oikein paljon kiitoksia katsomisesta ja nähdään taas ensi kerralla uuden videon tai striimin parissa. Siihen asti. Morjes!